rohkea juttelija silleen kuitenkin, että... Juu, ei se mikään arka ole. Se on niin. rauhallinen, mutta se ei ole arka. Joo. Rauhallinen ehkä just tosiaan, että siellä on semmoista tiettyä pehmeää. Katso kuinka hieno. Nyt sä jumiutuit siihen ihanaan vihreeseen, mä ymmärrän sen. Tomman. No niin. Ai kuinka hieno. Onpa se upea tätykitanssi siihen tuomiseksi. Kyllä mä tän niinku noudoksi tulkitsen. Enemmän. Elikkä siis... Ai! Tuon mä tulkitsen puremiseksi. Hieno. Sä olit hieno. Ihan kiva. Siis... Oho. Mut on niin paljon leluja, ettei tiedä. Toukokuoren aineesta. Joutui jonkun verran houkuttelemaan ennen kuin mä saisin siihen mukaan. Voi olla, ettei ole ihan niin jahtaamishetkä. Siis tiedäks? Mut katsotaan, mennään rätin kanssa. Sitten katsotaan, ketä sattuu. Joo, heti sattuu. Mä en usko tohon vielä. Tää on vähän niinku vinkki. Ensimmäinen, joka on vähän vinkki. Mutta puri kyllä myös. Ei meillä ole totuttu siihen.